Vai... Onks toi ees Kroko? Mikä toi on? Periaatteessa se vois tappaa. Se tappoi mut ja Antsupin. Se. Ah, no... Mä olen syötti. Okei, mä en ole enää syötti. Hui, se tekee elämää. Tää liikesarja on niinku tärkein näissä aseissa itelle. Niin. Ui saakeli. Mikä on tämmönen? Mä katsoin, Lamilla on hevonen. Raahasin sen pohjoisesta. Kato meisin tätä asetta. Mikä se on? Oo, Naginata. Jes. Voi ampua myöskin ratsailta jousella. Nice. Nyt ollaan kunnon hyrkanialaisia. Mm. Okei, peruuttaminenkin onnistuu. Mitäköhän tän vois nimetä? Jo, tätäkin piti odotella tähän peliin ihan turkasen kauan, että tuli nää ratsut. Täällä vaan tutkailee itse. No niin, mä yritän... Sulla on tässä ihan hyvä setti, mä vähän kokeilen. Se ei ole väärin. Kaikista tärkein osa roolipelejä. Mä en nyt löydä sopivia kenkiä, kyllä. OMG. Tää on se pelin paras osa. Niinpä. Hevonen tuli näköjään sisään. Jahas. Oletteko te huomannut, että tuohon Henryn kissaan voi jumittua? En ole jumittunut mihinkään eläimiin. Tässä tulee hiuslisäkkeet mukana. Vielä saa nännillä. Kato kuinka pitkät mun hiukset on. Mut sit ilmahattu ne lyhenee. Aika tyleä kyllä. Missä mun hattu? Mutta hiukset on vaan tän pituiset. Niin silleen. No nyt tuli aika söpö. Thanks.
sillä ei ole mitään vielä päässä. Mut oota, mä näytän nää mun hiuslisäkkeet. Kato, tadaa! Ah, hiukset. Niin, se, ne tulee sen hupun mukana. Okei, pistetään sit noita. Carryable drinking horn. Pitäisköhän semmonen laittaa? Joo, mulla on tosiaan ollut aina välillä ongelmia, että mä jumitan Henrin kissaan, kun se on, haluaa käyttää ovea samaan aikaan. Se on meidän tärkein tota, asukas, se kissa, niin... Se pitää se välillä menee... jotenkin semmoista niinku, ihme ääntä, että se niinku, naukasee sillä jotenkin, että täällä kaikuu. Joo. Nyt se taas piti sen ainakin. Näyttää täällä nukkua, niin se pitää meitä hereillä. Joo. Mouruaa. Joo. Täällä on kaikkia derkeet, on armoreita ja muita. Kaulakorun saa täältä myös. No, eri tarkoituksia. Voisin aloittaa tällä, mutta mä tarvin jonkun. Ei kun niissä olit mitra, ethän sä mitään derkeä tuo palo. Vielä. Niin vielä. Mä voisin tehdä... Oh, tässä on tää heppa. Mikähän... Olisikohan tän nimi joku... Tän värin nimi joku... Mulla on nimi-ehdotus, mutta mä en tiedä miten toi pitäis nimetä. Ai kissa. Eiku. Heppa. Heppa. Jaa. Ramilla on täällä heppa. Sitten toi saa helaa tosi hitaasti takaisin. Tällä muuten täytyy syöttää kaikkea vihreätä. No. Mä laitan tälle nyt vaan toistaiseksi korvikset ja... olkoon nyt tämmöset saappaat. Okei, okay. Sit äkkiä vielä joku väri näihin ja sitten mennään. Niin joo, pystyykö mä nyt sittenkään värjään näitä? Me tuotiin tosiaan possuja myöskin niinku sitten tollanen karhunpoikainen Antsulle viime reissulta. Joo. Joo, Antsu varmasti tykkää. Ja se possu vaan ei oo enää semmonen söpö jouluporsas vaan. Iso sika. No siis, eiks ne semmosia luonnossa oo niinku semmosia... Vähän niinku joo. Karvasia ja... Ja niinku, niin. Tai siinä käsityksessä mä oon ollut, että kyllähän niinku, eikö Suomen luonnossakin oo ollut vai onko? On ollut. Ihmisikoja. Niin, on ollut, en mutta ei enää varmaan. Niin. Et kyllähän se on kai se nykyinen possu aika erilainen kuin ne villit versiot.
Mut pitäisikö näille meidän tanssijoille kokeilla jotain niistä lävistyksistä vaikka? No siis ihan siitä vaan. Vittu, hevonen tuottaa muuten aika paljon kakkaa. Niinku tuottaa? Joo. Siis... miksi tähän peliin on laitettu hevosen kakka? Koska se voidaan kompostoida ja siitä saadaan niin kuin kaikkea hyvää aikaiseksi sitten sitä kompostista. Muun muassa komposti... Vaikka pelaajat tuotti kakkaa. Niin, no joo siis... Heitti se tosi naamalle. Niin siinä on semmosia paskahousuja nää kaikki pelaajat. Jep. Joo. Sit se paskali kaverin naamalla aika nopeasti. Niin. Niin. Joo. Okei, mä oon valmis lähteä. Jee, mitä haluatte tehdä? Otatte lähdössä johonkin. Niin. Kyllä nyt vois tehdä jotain. Tehdään jotain ja sitten... jatketaan tyylijuttuja sitten. Sitten tota... myöhemmin. Mun täytyis tota noin niin... upgradeata mun ase. Tai tehdä todennäköisesti uusi siis. Eli... tähän mä oikein sitten käyttäisin. Olisiko se piidakko semmonen kiva paikka? Jatkaa tutkimuksia. Siellä on ainakin... vai selvitittekö te jo sen patsasjutu? Mites, teettekö te jotain postannut siitä patsaista? Vai näinkö mä unta? Varmaan. Mä oon varmaan nähnyt unta kyllä. Ei tuu mieleen olla. Patsasta on... mitään. Siis ne... mitä ne on? Ne epämääräisen lohikäärmemmäisen... ne patsaat. Löytyykö ne, että mihin ne pitää viedä? Ei löytynyt. Joo, no. Jos mä tekisin tota noin, niin... tommosen... otas nyt... 33.20... Hei, muuten, Rami. Okei, se saa treasure-kofferiin sen statuen ilmeisesti pistettyä. Ei kai sä nyt googlaa näitä. Joo, kyllä mä Wikistä katson. Ei, Rami, väärin. Eikä. Meillä ei ole treasure-kofferia. Meillä ei ole treasure-kofferia. Me puhuttiin tästä itse asiassa Sinin kanssa silloin joskus, kun me se patsas löydettiin. Me tykätään just niinku löytää sillä itse orgaanisesti ne ratkaisut, että sillä jos googlettaa, niin sit se on niinku asia ratkaistu sun puolesta saman tien. Et sit jos on niinku ihan semmoinen, että niinku ei pääse läpi, eikä edes kiinnostaa ratkaista sitä, niin sit se on semmoinen, että okei, no vois sen googlettaa sitten. Mutta... etteköhän te ratkaissu jo sitä aika paljon? Me kuljetettiin se, kato paseen. Olis mä en kuulu sitä sun tota noin, niin ratkaisua, niin mä... Joo, mäkin yritän unohtaa sen äkkiä. Eikä mä en ymmärtänyt ratkaisua, sanotaan näin. Eiku, teillä oli ihan täysin oikea ratkaisu. Teillä oli täysin oikea ratkaisu siis. Sovitaan niin. Siinä ei ole siis olemassa toista ratkaisuja. Helpompaa. No niin, Flippen, näytä suuntaan. Aha, ai mä oon okei. Okay. Niin, no sä tiedät mihin me ollaan menossa. Sinne sun... Tehdäänpä nyt sillä sitten, koska me ei ole tylsiä. Laitaanpa eri reitti tällä kertaa. Elikkä mennään... tuleeks nyt joku Flippen reitti? Onko kaupungin nyt läpi? Nyt tulee muuten Flippen reitti. Okei, okay, hyvä. No niin, hei, tää on nyt tämmönen seuraajohtaja. Pitää hypätä samalla kun Flippen hyppää ja sen sellaista. Ja murskautua, kun se murskautuu. Niin, kyllä. Ottakaa pysyä perässä, jos pystyt. Ei vaan, kyllä mä voin niitä ottaa. Ja mulla lagittaa jos. Ei meitä tarvi ottaa, paitsi jos lagittaa, joo. Joo. Oho, kato, varo, Rami.
käydän sitä nuoliin, kiitos. Tästä alas vai? Mulla on muuten ase paska, niin mä otan tuon Simple Weapon Perkit. Mun mielestä mä menin tästä. Ai menikö mä tuolta kauempaa joskus alas? Mä oon mennyt ainakin tässä, kun tässä on tää rakennelma, niin tosta jotenkin. Joo, tästä pääsee hyvin. Mistä kohdasta menit? Oh! Rokaitti. Mikä niin tapoitti. No. Joo, sama. Hyvin menee. Joo, onhan ai tässä näitä. Jos tipahtaa, niin ei tipahda hirveän korkealta. Miten se meni, että harmittaa, mutta ei harmita onneksi. Mm. Olisitte missä kohdassa? Tulossa alas. Joo. Kohta alhaalla. Se on, ottaa tästä noita agility-perkkejä, niin saa niitä niin saa enemmän staminaa ja kaikkea, että niinku noi vie. Tää tulee suoraan tohon täällä kivien päällä pääsee niin muuten menemättä sinne missä leiliin. Missä te ootte? Mä oon täällä, täällä on soihtu täällä päällä. Sun takana. Täällä ylhäällä. Tulkaa vähän tästä jokea pitkin niinku poispäin sitä leiristä. Niin. Niin näette mun soihtu. Jokea pitkin poispäin leiristä. Tänne okay. Kipeet vasemmalla ylös. Okei. Okay. Jokea pitkin poispäin leiristä oli se ohje. Yritän seurata. Onks toi Flippen? Joo. On. Kyllä. Sun joo kilpari tulee takaa. Pomokilpari itseasiassa. Pomokilpari, okei. Okay. Joo, sillä oli siniset silmät. Ja se tappaa. Siniset silmät ja naurava suu. Rokrobotin vieressä. Saaks täältä joku erilaisen pään? Voi kokeilla. Se on varmaan joku corrupted. Olisko? Savory flesh. Se on hyvää lihaa. Potion of bestial... mikä? Memory. A potion that resets attribute points. Joo. Mitä? Joo. Mitä? Joo, joo. Niitä pystyy niistä keltaista lehdistä tekemään kanssa. Jos haluaa resetoida attribuutit. Eli mä vaan niinku... mä vaan hakkasin tätä... kilpikonnaa ja sain siltä tommosen. Nice. Selvä. Joo. Se restarttaa kello 6. Tossa oli muuten... olikohan siinä pomo? Joo, toi on pomo. Kroko oikealla. Ai... onks toi ees Kroko? Mikä toi on? Periaatteessa se vois tappaa. Se tappoi mut okay, ja Antsupin. Ah, no... mä olen syötti. Okei, okay, mä en ole enää syötti. Ui, se tekee elämää. Vähän kova jätkä. Ui, ui, ui. Varo häntä. Jui, jui. Joo, sillä vuotaa. Hei, toi hyppysi. Toinen kroko tulee. Varo. Okei, se on... tähti kattoo mua. Uis! Akeli. Kattoo mua ja lähti sun kimppuun. Se oli ovela. Se arvaamaton kaveri. Ja se kohta kaatuu. Jep. Thank you.
on vähän hitaampi nyt, kun sotii jalkausuma. Mä otan kripleistä kanssa. Nice. Hardened Steel Spear, Star Metal Bar ja Radium Gem. Tähtimetalli on Tier 3:n siis raaka-aine. Sitä niinku alttaria puuhamaan. Sen takia, että koska ne voi sitten summonoida sen niitten jumala jossain vaiheessa. Kun ne on tarpeeksi uhrannut sille juttuja. Et niinku se on ihan... Se on niinku PvP-juttu. Okei, se oli aika jees. Vasemmalta tulee. Ne on nopeasti alhaalla. Ei niillä oikein panssariakaan. Oi oi oi. Yogi will have shit. Se kuoli vähän epäsiististi sini. Joo, mä yritin katsoa se inventaariota, mutta joo. Mä otin sieltä... Mä yritän olla kattomatta näitä liian tarkkaan. Mä otin niitä hampaita siitä mukaan, kun niistä saa sitä bone mealia. Joo, joo, sen mä just kans katoin, että se oli listalla, jota piti ottaa. Mä sain leveli. Poimitaanko toi... Onkohan se medicine? On kyllä se jokin papilta näyttää. Mut jos ei meillä on nyt sitä nuijaa tai mitään, niin... Flippenillä on. Kas tää tyyppi? Jouskomies. Sorcereri! Sorcereri tulee. Aijaa. Tarvitaanko me sitä? Tarvitaanko me se? Ois ihan kiva, mutta... Yks voidaan varmaan ottaa. Se vetää. Oi, hieno voltti. Miten sen voi ottaa? Mä en oo näette... Oi, mä heitin sen pois! Pois! Miks sä heitit sen pois? Joo, mä en oo näette sorcereiden kanssa tehnyt. Noin. Saiks se? Joo. Mä voin tietysti raahata ton tonne, jos te jatkatte tutkimusmatkaa, niin mä pystyn pääseen takaisin teidät. Pihase? Joo, teen vaan. Eikö me priistiä tarvita? Vai onko se sitten joskus myöhemmin? Niin. Mikä tän sorcerin virka niinku on? No kun mä en tiedä, kato, kun se on tullut vasta pari päivitystä sitten, se on velho. Ja se varmaan, teillä on velho-crafting... ...craftaamispaikkoja, missä velhot voi tehdä juttuja, niin tää on varmaan siihen. Mä mietin, että pystyisikö tota alkemistina käyttää. Mut se on vaan ykkös. Kai me voidaan kokeilla. Mä voisin raahata sen tonne ja katsoa, että minkälainen se on. Ota nää sini tästä vierestä. Missä sini on? Siin. Joo, ota, niin yritetäänkö me... Ota tänne. Ota nää. Säästetäänkö me toi yksi? Ai säästäänkö me? Siis niinkun... mikä se oli se suunnitelma? Haluttiinko me toi tuota siis, kauempaa? No siis suoraan sanottuna mulla ei ole mitään suurta intressiä lähteä raahaan ketään aavikohalki. Niin on, no. Jos okay, te niinku haluatte, totta. Niin voin mä sen tyrmätä ainakin jos... No mä raahan tän yhden ihan kokeeksi tonne. On parempia täältä kyllä löydyen. Aika etelässä oli. Sense. Joo. Jees, mä tulin tähän leiriin. Joo. Olen flippeni ootas... takana. Mä onneksi tein sen mun home-jutun siellä lähellä. Ai niin, mä en tehnyt sitä. Se on tajuta. Joo. Niin... Okei, mä lähden raahaan tätä. Selvä. Tämmönen palvelu pelaa. Mut kysymys, että pystyks sä niinkun teleporttaan sen johonkin lähemmäs, ettei tarvi raahata niin paljon, vai onko se huijaamista? Kai se huijaamista on, mut siis sehän teleporttaa ainoastaan minut se tota noin niinku
Niin, jos, se ei ota sitä mukaan. Niin, jos me pipin kautta vaikka homea tai sitten niin kuin... No siis siinä on just se, että niin kuin silloin toi venyy toi nuora. Ja siinä voi tapahtua fysiikkoiden kannalta jotain tosi jännää. Niin, jos ottaa vähän vauhtia ja... No siis niin. Voitte sieltä käydä hakemaan. Okay. Joo, sama idea on, että esimerkiksi trallien kanssa, että Wheel of Painin johonkin paikkaan, mistä sä yleensä käyt hakemassa oria, niin näitäkin on. Että tääkin on ihan legit. Voiko se sitten ottaa silleen niinku, vähän niinku inventaarioon ja viedä sit muualle? Joo. Koska sitähän kannattais vaan tehdä niinku tosiaan niitä Wheel of Painia vaikka joka paikkaan. Ei tarvi sit raahata. Joo, siis se on se. Siis kyllä niitä tarvii raahata, mutta ne on huomattavasti kevyempiä, kun ne on ensiksi rikottu. Semmonen slave routti, että niinku... Joo, mennään tosta toi niin. mapin poikki, ja siinä on 10 paikkaa, mistä poimitaan joku ori. Joo, silleen, että me niinku ryhdytään siis orjakauppiaiksi. Niin, tai lähinnä se on noita Pokemonien etsimistä. Kun siis pointtina on just se, että niinku... Okei, että meillä on niinku... Vaikka kaikki craftaajat on ykköstasolla, niin me ruvetaan sitten kakkostason niinku tralleja etsimään. Luulisin, että täällä olisi joku niinku dunkku täällä, mutta ei vaan näy. Ehkä se on jossain silleen... Pitää mennä syvemmälle tonne, mistä näitä löytyy. Ne on piilossa. Näitä hämppejä. Tää on vaan niinku tämmönen hämähäkkiaavikko nyt. Ja tää ei oo fiksua sitten, että mennä tänne. Veikkaa. Mäkin tuun. Ai niin on toi hirveen liekki. Vääpua. Mä en tiedä, onks mitään järkeä mennä tänne, mutta mä vaan niinku jostain sitä menin tänne. For... Teidän äänet kuulostaa just siltä, että sinne pitää tulla. Siis mä en pääse edes tästä ekasta lenkistä, oh my god. Joo, se reuna on vähän ikävä. Mitä voi? Okei, reuna on... Noni, pääsi. Mä koitin kiivetä siihen ja ylimpään osaan, niin... Se ei oikein ollut fiksu. Pitäis kun mennä tuohon liekkiin? Flippen vas bird. Intressi mennä tuohon liekkiin. Onko se vaan... Tekeekö se mitään? Hei, jakakaa nyt, että miten noista ledkeistä pitäisi päästä. Mä en oo ihan varma. Mä otin vähän sivusta niin viimeksi, niin mä pääsin. Mutta aikaisemmin se erottaa vaan se krippi lähtee. Kuoliks Flippeni? Paisaako se onnen palannut lihaa sillä? Valerius vaiskaan, killed by unknown forces. Valerius on kuollut. Missähän? Okei, Sini on siinä. Ottanut osumaa. No, noi ihmeen letket. Ei oo mun juttu. Joo, se on vähän hankala. Mitäs täällä on? Tossa näyttäis olevan niinku tommonen iso raunio suoraan pohjoisessa. Sinne menee joku sisäänkin. Tää oli se Death Whisper Ruins. Tuolla mä kävin. Okay. Ja kuulostaa hyvältä. Joo, ja siellä mä otin ihan kunnolla turpaa. Et siellä niinku ensimmäinen tyyppi, joka tuli vastaan, se oli leiri tossa niinku sen juuressa tuolla oikealla, niin menin sinne ja eka tyyppi tuli vastaan. Se eka tappoi niinku 3-4 hämähäkkiä sinne yksinänsä, sit se mä ajattelin, se on varmaan semmonen mun tasonne vastustaja, ja sitten menin sinne, niin melkein tappoi yhdellä lyönnällä, niin mä ajattelin, okei, mä lähden karkuun, ja sitten mä juoksin pois vaan, että... Eli ne oli kovia tyyppejä. Oli joo, että mä veikkaan, että toi koko rauni on täynnä semmosia äijä, että... Et siis, mutta se oli tietenkin vähän aikaa, tai kauan aikaa sitten, että mä en tiedä, miten mä nyt pärjään niille, ja... Voidaan me mennä kokeilemaan, kokeilla juosta. Pakko tästä on pakko hyvä. Hyvin päästä. Kaista sitten on, jos se on. Mikä vaan, ajaa. Mentiin jo. Me mentiin jo. Kato rolliperä. Noin.
Oh, niin, jee. Muuten, ennen kuin mä teen sen, niin... Tähän vetää se tiikerirolli, eikö niin? Jos se rolli auttaa varmaan. Ei! Mä painoin väärää nappia. Mä painoin... Mulla tuli vanity-kamera tossa. Otit osumaan. Mun piti vetää sinne tiikerin loikkaan. Katsotaan, päästäänkö vielä. Crayflower lupiineja. Okei. Okay. Ja hei, jostain pitäisi löytää niitä mitä ne oli? Highland berries. Niitä tarvis niinku väriaineisiin. Niitä oli siellä ihan pohjassa, mä toin jonkin verran siemeniä. Joo, yes. Hämähäkkiä myös. Sitten se oli sellainen niinku, se oli niinku passage, se oli sellainen niinku maalainen käytävä tonne pohjoiseen alueeseen. Siis... Joku demoni tuli meitä vastaan sitten myös. Ja parikin itse asiassa. Niin ja sitten se semmonen toukkien joku kuningatar tuli myös ja tappoi meikäläisen sinne. Joo. Myös. Oi perse. Niin. Sitten me löydettiin itsemme tuolta pohjoista, missä oli tosi kylmä. Ja siellä oli joo. Nähtiin se New Asgard, se Asgardien kaupunki niin kuin etäältä. Joo, cool. Niin tälleen mun piti tehdä siis. Aha, pitääkö kattoo? Aa, sä menikin päädellään. Melkein tappaa. Niskalle. Okei, missä, mihin sini meni? Sini loikkaa jo fiksua. Ai, sini menee ylös. Sini tuolla korkealla. Mitäs sitten? Sitten pitää ottaa hieno kuva. Ei, nyt mä oon liian kaukana, mä en voi ottaa kuvaa. Kummitustanssi. Mä otan kuva. Mulla ei oo vielä niin. Tänne. Jos sä tuut tänne näin. Alright. Tossa on toi iso leiri, niin... Siis tää on siis... Mä veikkaan, että tää on melkein iso pito, ja ainakin toi alueellisesti on iso. Joo, ne on Black Handia, ja nää on... Nää on jotain... Ei ne jotain... Ei kun tää on Black Handia, joo. Tää on tuolla mustankelen leimani. Joo, niin jos otetaan toi leiri ja sit mä jätän mun hahmon johonkin taas. Niin, missä sä flippen oot? Mä oon tulossa myös tätä kalliota. Ouch. Okei. Tulee päälle. Jäli kuolko sitten. Se on torsa. Kimmerian Fighter 3. Oho. Kuulostaa hyvältä. Mä oon kunnossa. Kunnossa. Mulla ei muuten yhtään hiilirappiakään enää. Ota kiinni! Flippe, me yritetään ottaa sut kiinni, mut kerro vaan, että mistä sä tiput. Hei, tässä on healing wrappeja tällä tyypillä 2 kappaletta. Tällä on kultaa. Kellä oli niitä? Ensimmäisellä. Tällä näin, mikä on tässä Sorcerer 1. Yes, thanks. Mä sanoisin, että mennään tonne luolaan ainakin kurkistaa. Ai niin, tässä tää luola, jes. Joo, se näkyy kaukaa, niin... Täällä on ainakin hämähäkki. Tuukse flippe. Death Whisper Ruins. Oh. Niin tää johtaa jonkin ruiniin on ilmeisesti. Okei. Okay. Luolassa. Tässä. Siellä. Tulee lisää. Mitä toi kultaa? Ei varmaan. Voi kokeilla. Pakkohan sitten jostakin on saada. Tulee lisää.
Tässä on ainakin rautaa. Okei. Joo, hopeeta jos löytys ja... Tulee. Tulee. Lisää tulee. Oikealta. Täällä on kallomiehiä. Okei. Ui, perkele, ne muuten ei ota mitään namakoita tästä. Ne on aika kovan tason kallomiehiä. Ja mulla on se tää teräsaseet, että... Oh my god, nyt näyttää pahalta. Toi iso kallomies. Pako vaan. Demoni. Oh no, run away! Äkkiä karku. Onks kukaan kuollu? Nope. Hyvä. Nice. Sitten kun ne hardened steel aseet, niin sitten tää vois olla ihan hyvä paikka. Oh, se tulee! Mitä? Oh no. Mitä? Kolossi tulee vieläkin. Hei, toinen luola, toinen luola. Mihinkä luola? Tulkaa tänne. No toinen luola. Mikä? Mihin? Oikein. En mä tiedä. Joo. Täällä toinen luola, mä en näe tänne. Poistu, mutta... Kuitenkin... Mitäs tää... Keltainen juttu täällä on? Täällä on tämmöstä keltaa... Ouch! Menittekö te siihen luolaan? Joo. Ei saakeli. Okei. Mut joo, hei. Vielä mä oon samaan paikkaan kumminkin. Mä jotenkin veikkaan niin. Mä jätän tän jotenkin. Täällä on jotain keltaista kiveä. Brimstone! Nyt löytyy brimstoneja. Okei, kartalle paikka. Sia, pistettiin se baarin taakse. Ja nyt tänne ilmestyy asiakkaita. Jep. Ja nää voi... Palkataan 50 kultarahaa. Mutta tää on nyt vähän meidän kannalta huono diili, että me niinku nyt silleen vaan menetetään rahaa. Toi vaan tekee bisnestä täällä. En mä tiedä, että näistä voidaan parhaat palkata päältä. Meillä kuoli viimeksi aika monta siinä purkissa, niin tää on ihan nätti. Joo, mutta ei sekään ole kuin kakkostas. Joo. Mut sitten palkataan, kun löytyy semmonen oikein pätevä henkilö täältä. Mut meillä on nyt ilmeisesti niinku... tohtorin juoni on onnistunut ja meillä on nyt baari, missä on asiakkaita. Joo.